Tämä on Hunajakast Show, Suomen mustavalkoisin podcast. Tämänkin shown juontavat Eero Tuominen ja Markus Perttula. Uskoitko? Kyllä mä nyt Hesalaista koirata, ei ota mikään. Tätä on oudoin ja samalla vahvin TPS-joukkoja, mitä mä oon koskaan nähnyt. Hunajakast Show'n vauhdin takaa Onni Pyörä. Tästä se lähtee, rakkaat kuulijat ja myös katsojat. Maailmankaikkeuden historian ensimmäinen Hunajakast Show. Ollaan Turun länsikeskuksessa Onni Pyörä -nimisessä liikkeessä. Paikalla sidekick Markus Make Perttula sekä odota Make pääst kohta ääneen Tomi Kotiranta, Onni Pyörän omistaja. Katsojat ja kuuntelijat haluaa tietää, miksi oot siinä? Mä olen tässä, koska me halutaan olla nyt mukana tekemässä tai tuottamassa uutta Hunaja Show-ohjelmaa TPS:lle ja toki halutaan näkyvyyttä tätä kautta valtakunnallisesti kenties myös meidän toiminnalle. Mitä Onni Pyörä tekee? Pyöriä täällä on ympärillä, siitä voi tietysti tyhmempikin jotain päätellä, mutta avaan vähän lisää vielä. Meillä on myynnissä sähköpyöriä laidasta laitaa ja olemme siis täyden palvelu sähköpyöri erikoistunut myymälä Turussa ja tällä hetkellä myös toimitaan Lappeenrannassa. Jatkossa myös muualla kenties ja me myydään, huolletaan ja meiltä saa täyden paketin sähköpyöräpalvelut ja toki myydään myös tavallisia pyöriä perheen pienimmille ja se on meidän päätoimenkuva. Ymmärrätkö, että tämä on aika ainutlaatuinen juttu täällä Suomessa. Että ei ihan liian monta sähköpyöräfirmaa kuitenkaan tämä valtakunta kannat päällä. Onko näin? No joo, siis Turun alueella olemme ainut, mikä hoitaa pelkästään sähköpyörät. Ja Suomen mittakaavassa on muutamia liikkeitä, ketkä ovat keskittyneet sähköpyöriin. Mutta tilaus on kova tällä hetkellä ja nähtiin, että tässä on selkeästi semmoinen aukko, mikä Turussa ainakin on hyvinkin täytettävissä. Niin, meillä oli myös aukko nimenomaan, kun etsittiin Hunajakastiin uutta, tai etsittiin ylipäätään pääyhteistyökumppania. Tiedetään, että TPS kumppaniverkostossa kuuluu ja näkyy erilaisia yrityksiä, on laitamainosta, jäämainosta, kaikenlaista mainosta, peliasua, YMS. Mikä oli sulle se juttu, kun viime keväänä me rottiin jauhamaan tästä, mä sanoin, että hei, nyt kannattaa lähteä mukaan, niin mikä oli sulle se, että okei, me lähdetään? Siis kyllä mä yrityksenä näen, että olen ollut paljon palloseuran mukaan siis laidassa ja on pelipaitaa ja ledimainosta ja muuta. Ja, itse aina ollut yrittäjänä semmoinen, että pitää jotain uutta koittaa ja yrittää. Että kyllä mä näen, että se digitaalisuus kuitenkin on se tämän päivän juttu ja halutaan ehkä sitä valtakunnallistakin näkyvyyttä ja kaikilla mainoksilla on toki paikkas, mutta me haluttiin nyt tehdä taas uudella tavalla. Viime vuonna koitettiin jotain muuta ja oikeastaan sinä sait innostumaan tästä ideasta ja lupasit melkoisen näkyvyyden, niin aika pitkälti luotettiin siihen ja mun mielestä on hienoa olla koittamassa, että mitä tämä nyt tuo. Niin ja hintahan sisältää myös kuuluvuuden, koska tämä tulee tämäkin jakso niin Suplassa ja Spotifyssa, joten puhutaan niin kokonaisvaltaista peitosta. Hei! Tepsi avasi eilen kauden komealla voitolla Rauman Lukosta 5-3. Mitä mietit pelin aikana ja sen jälkeen? No siis ei varmasti parempaa kauden avausta voi olla. Et totta kai jääkiekko on ensimmäinen runkosarjan peli, niin hiukan hurlumhe kiekko se paikkapaikoin oli. Ehkä valmentajalla siitä mielipiteet, mutta aihe oli erittäin hyvä. Ja sanotaan näin, että positiivista se, että maaleja tuli. Toki molempiin päihin tuli, mutta ihan ansaittu voitto ja uskon, että siitä on hyvä jatkaa kyllä tähän kauteen. Ja toivottavasti väki löytää hallille, että haastavat ajat varmasti on kyllä ja on takana etenkin. Niin siinä varmasti kaikilla on haasteet saada jengi hallille. Lipunmyynti huomista ajatellen näyttää muuten erittäin lupaavalta. En sano sitä sen enempää, mutta näyttää erittäin hyvältä. Se on hienoa. Nähdäänkö Tomi hallilla huomenna? Totta kai nähdään. Totta, tyhmä kysymys, mutta sun rooli kuuluu niitä välillä heittää. Tykkäät olla selvästi Tomi kamera edessä, niin joudutaan tässä vaiheessa vetämään viimeinen kysymys pöytää. Sun jälkeen
nyt ei olla kuumilla nahkasohvilla, jatkossa ollaan, mutta TPS päävalmentaja Jussi Ahokas istuu samaiselle penkille, niin mikä on sun kysymys Jussille, jonka mä voin sun puolesta tuossa kysyä? Ja mitä suoritinta ei ole, nyt saadaan puhua niinku asioista niiden oikealla nimillä, niin mitä me kysytään? Mitä sä haluat tietää? Jussilta on varmaan kysytty jo kaikki asiat, mitä haluaa tietää. Et tuli nyt niin nopeasti ja en mä nyt niin hyvin tässä kameraa edes viihdy, vaikka tämä nyt ihan kohtuullisen mukavaa on. Mutta mä luulen, että te saatte keksiä ne kysymykset. Mä ehkä voisin kysyä, että koska Jussin saadaan sähköpyörä alle, että hän pääsee polkemaan täältä Espooseen aina. Erittäin hyvä kysymys. Joo. Toi kysytään. Noniin. Kiitos Tomi ja ihan jäätävän fantastisen kokoinen kiitos, että Onnipyörä on mukana mahdollistamassa tätä showta. Kiitos. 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 No niin. Ja sitten jatketaan. Sitten jatketaan. Ja hommahan jatkuu toivottamalla Hunäkäs Shown vieraaksi, TPS päävalmentaja. Suoraan Gatorade Centerin huomiseen peliin valmistavista harjoituksista. Jussi Ahokas, tervetuloa. Kiitos paljon. No, aloitetaan tämmöisellä tyylisellä kysymyksellä, mutta eilen komea voitto 3-0, niin miten valmennus ja ennen kaikkea tässä tapauksessa päävalmentaja analysoi eilisen illan anti? No, oli ihan hyvä tehokkuus ja pystyttiin luomaan ihan hyvä määrä maalipaikkoja, että suoraan hyökkäyksen puolustaminen me oli vähän heikkoa ja sitten muutamia vähän lapsuksia annettiin maaleja omiin, että kaksi puolustuspääaloitukset maaliin, niin niitä ei kyllä voi antaa enempää, mutta välillä vähän vaikka asiat käyty läpi, niin välillä ne unohtuu ja niitä pitää muistuttaa mieleen ja harjoitella. Paljon puhuttiin, tai ehkä jopa vähän sitten valitettavasti liikaakin TPS tehottomuudesta pre-seasonilla, ja se välillä nosti päätään myös sitten ihan niin kuin CHL:n loppukierroksella, vaikka tietysti Prahan illassa maaleja tulikin, mutta mitä sä mietit, ja rehellinen vastaus heti tähän alkuun, mitä sä mietit siitä tehokkuuden löytymisestä nimenomaan tuohon liikakauden avaukseen? Olitko sä huolissasi? No aina coachihan aina huolissaan kaikista. Joo niin se kuin joo, tämä meni kaikki, tähän. Kaikki kaikesta huolissaan, mutta ei, kyllä mä tiesin, että kuitenkin peli ei ollut niin huonoa, niin kuin, että jossain määrin, niin kuin, että sit, kun tehokkuus alkoi olla niin pientä, että tiedät, että jossain vaiheessa se pakolla vaan kääntyy jo ihan kaikkien tilastojen valossa, että niitä maaleja alkaa tulee, että kuitenkin ihan pystyttiin luomaan laatupaikkoja, niin tiesi, että kyllä se jossain vaiheessa, kun terävöitä ja asioita vaan, niin kyllä ne onnistumisetkin sitten seuraa. Miten sä muutotit sen lopputuloksen vastaan? Mä katsoin kotiin sohvalta välittömästi peliäkin ja aitio, niin sulla tuli vähän semmoinen, mutta sitten kuitenkin, hei, easy, 3-0, mennä eteenpäin ja pressissä todella haudan vakava Jose Ahokas. Mun mielestä. No, ei se, hyvä voitto. Yhtä tärkeä, että nämä 3 tämä nyt on kuin kauden lopussa, että se pitää aina ymmärtää, että isoja vieraskentällä niin isot pisteet, mutta ei se, kiva oli nyt taas voittaa, että tuossa oli muutama peli hävitty putkeen, niin saada se voitto ja päästiin, sanottiin niin sanoen, että liiga saatiin rullaamaan oikealla mallilla. Mm. Sulla todellakin, niin kun varmasti nyt jokainen tässä vaiheessa ymmärtää tietää, niin ensimmäinen kausi TPS päävalmentajana. Kelataan ajassa taaksepäin siihen asti, kun TPS otti sinua yhteyttä. En tarkalleen tiedä tapaa, mutta mitä sä mietit siinä vaiheessa, kun Turusta tuli puhelu ja kausi oli KK-osalta kuitenkin vielä kesken? Ja oliko siinä vaiheessa sulle selvää jo, että matka jatkuu Sumulaaksosta eteenpäin? No ei voi sanoa niinkään, että kyllä piti selvittää asioita. Oli useampi liigaseuraalia yhteydessä, oli vähän voinut ehkä myös lähteä ulkomaille, mutta sitten mietittiin monta kertaa, että mikä olisi niin kuin paras kiinnostavin paikka, mihin tulla. Ja hienoa, että pääsin tänne Tepsiin, että se oli hieno homma. Että kuitenkin niin kuin puhutaan, niin on historian seura. Hyviä nuoria pelaajia, omia turkulaisia pelaajia paljon. Sitten on kuitenkin urheilun puolesta, niin kaikki on tip-top. Uusi harjoituskeskus on asiat siltä puolelta niin hoidettu hyvin, että täällä on hyvä tehdä työtä niin urheilutyötä. Että ei siinä. Mielenkiintoinen tietenkin ollaan vasta hyvin vähän aikaa ollut virassa, että
eteen hommissa, niin, tota, niin, niin mutta tähän mennessä niin on ollut kyllä tosi hyvä tehdä coachitiimin kanssa ja muutenkin niin on tykännyt. Mulla on kysymys tuohon coachitiimiin liittyen, just se, että sulla KK:ssa tuttu ympäristö ja näin, sieltä ei ketään lähtenyt mukaan, kasasit uuden tiimin, niin miten tämä prosessi eteni? No. Kari Kalton kautta vanhoja tuttuja, ymmärsinkö oikein? Joo. Eli... Jopa kavereita. No ollaan me kaikki pitää sanoa sitten joo, että jos jotain pitää sanoa, niin kai sen voi niinkin lausua. Joo, ei, me ollaan valmennettu yhdessä aikanaan jo pari vuotta ja, tota, ja sitten totta kai Samin kanssa oltiin kaksikymppisissä yhdessä, että sinänsä oli niin kuin siltä puolelta tuttuja ja Mose ja Risto en tuntunut ja Veskun taas tiesin. En käynyt ihan maajoukkoja silloin, kun hän valmensi junioreita, niin tiesi, minkä tyylinen ja millainen tyyppi hän on. Niin sitä kautta sitten kasattiin mun mielestä erittäin hyvä valmennustiimi ja valmennusryhmä. Saatiin semmoiset äijät, mitä halutaan. Mitkä asiat sulle on tärkeitä henkilökohtaisesti valmennustiimin siinä arjessa, kemioiden kohtaamisessa? Ei tarvitse nimiä mainita, mutta onko ollut uralla esimerkiksi semmoisia tilanteita, että jonkun valmennustiimin jäsenen kanssa ei välttämättä homma toimi samalla pieteetillä, millä sä haluaisit sen homman olevan. Mikä ratkaisee valmennuksen arjessa? No kyllähän se on paljon henkilökemiä ja sitten yleensä, että työmäärä ja vähän ajatus ja mikä ajatustapa ja moraali tai yleensäkin miten me tehdään hommia ja meidän pitää pelistä pystyä ajattelemaan tietyllä tapaa. Samalta ei pelitapaahan monia, mutta tietyt asiat pelistä niin pitää nähdä tietyssä määrin samalla tavalla ja ei siinä, että on ollut totta kai, mutta kyllä mä oon saanut mun mielestä aina tehdä, että kyllä mä oon ihmisten kanssa tullut aina toimeen ja pystynyt kasaan hyvät tiimit, että oon saanut tehdä hyvien tyyppien kanssa töitä, että siitä pitää olla kiitollinen ja totta kai jonkun kanssa toimii vähän paremmin ja jonkun kanssa vähän heikommin, mutta tota, ei siinä ollut ihan monta hyviä vuosia ja aina kaikkien kanssahan niin se toiminta on pikkasen erilaista ja se tiimi muokkaa myös isosti, kun tiiminähän tätä tehdään, niin siinä pitää kaikki päästä ääneen ja se johtaminen totta kai on mun juttu, mutta että me saadaan siitä tiimistä paras irti, niin se tässä on myös kiehtovaa tässä valmennuksessa. Mikä teillä on työnjako tiimissä? Eli jos puhutaan näin, niin Kalto vastaa meillä ylivoimapeli erikoistilanteet siinä mielessä, että 6-5 esimerkiksi tai sitten 5-4-5-3 aloituspelit ja sitten taas hyökkäjien vähän erikoisharjoittelua. Sitten Samilla selkeästi pakit vastuulla ja alivoima ja Museo maalivahdit ja myös alivoimassa mukana ja Vesku sitten taas tekee selkeästi videot ja koostaa, skauttaa meille vastustajan ja sitten vielä lisäksi niin näiden meidän nuorten pelaajien yksilöpalaute ja myös on jäällä meillä mukana harjoituttaa yksilöitä. Et kyllä meillä on niinku hommia, Risto on sitten totta kai fysiikka täysin, että kyllä meillä mun mielestä on ainakin tähän mennessä niin hyvin löytynyt säveli ja miten toimitaan ja miten tehdään. Ja sä katsot kokonaisuutta, ja siihen se seuraava jatkokysymys, että jos vaikka, no Sami vastaa pakeista, mutta jos eilen vaikka olisi ollut semmoinen ikävä tilanne, että Anttalainen ei tiedä, että mitenpäin jäällä ollaan ja omissa soi, niin tuleeko se sulta, että sä sanot Samille, että Allu istuu, vai tuleeko se Samilta, että Sami päättää sen, että Allu sä et mene enää, tai koppiin voit mennä? No sekä että molemmin puolin, että se on Sami, totta kai Sami peluttaa, niin se Sami saa päättää, ja sitten jos mulla menee oikein varmaan, Hermo, niin kyllä se aina veto on päävalmentajalla, että tota, sit siellä voidaan käydä, mutta ei ole tällä kaudella ei ole sitä käynyt vielä. Mutta varmasti yksi peli vasta liikaa vedetty he kuitenkin. Joo, niin ei ole käynyt, niin tota, mut. Sillä se menee, että Sami peluttaa ja totta kai hänen pitää saada peluttaa myöskin, että ei se siitä tule mitään, jos koko ajan on siinä hyppäämässä toisen pallille, että kyllä tämä on niin kuin tiiminä tehdä. Ja Kari Kalto vetää peleissä korvanappi korvassa ja ymmärsin näin, että se ei mene tuonne Espooseen asti kotisohvalle se linja, vaan se menee nimenomaan, meneekö se Veskulle? Vesapetäjälle.
voisin luulla. Joo, kyllä Veskulle. Eli sillä on niin, eli totta kai haastotilanteet ja muut, jos me tarvitaan tietovideoiden kautta, tai sitten jos Veskulla on hyvä tietää, mitä me halutaan, jos hän näkee jotain pelistä, niin hän pystyy sitten kans informoimaan kaltoa, jos siellä on jotain isompaa. Yleensä ne kyllä jo korvanappiin tulleet asiat, niin ne on jo käyty sanottu jo, että, mutta totta kai, että meillä on myös silmät niin sanotusti taivaalla, niin se on niin kuin, se on hyvä, se on aina kuitenkin sieltä ylhäältä katsottuna, niin se on vähän eri perspektiivi kuin siitä jäänpinnasta, ja niin on myös hyvä lisä siihen. Avaa vähän, hei, oliko Makella kysymystä? No siis mä olisin palannut ajassa taaksepäin tosi kauaksi aikaa, mutta okay, voidaan palata siihen sitten. Voidaan palata nyt. No, palataan nyt, koska mä haluaisin kysyä sitä, niin kuin tätä koko, palattiin siihen, kun tuli soitto TPS:stä ja tähän hetkeen. Okei. Okay. Mutta mennään vielä way back. Joo. Ja ihan sinne valmennusuraan alkuun, että mitä susta on tullut valmentaja? Sen mä haluaisin tietää. No. Ja varmasti monet kuulijatkin. Kyllä, jopa minä. Joo, no varmaan. Toisaalta mä olin siis urheilusta aina tykännyt ja lätkä on ollut intohimo aina. Ja sitten samalla vaikka itse pelasin, niin olin kiekkokoulussa ohjaajana ja samalla reenasin, että oli 16 vuotta vanhasta saakka. Ja sitten siihen liigaringin porteille liigaringissä, ja kun ei tullut, ei koppi tarttunut, niin halusi olla kiekos mukana ja halusi olla urheilun parissa tehdä töitä. Että sen takia hain sitten liikunnan ammattikorkeeseen ja samalla tiesin, että kiekon parissa haluaa olla ja aloitin oikeastaan siitä valmentaa, mutta se eka juttu on, että ihmisten kanssa tekeminen ja tiedon auttaminen ja ennen kaikkea niin kuin voi toisen auttaa toista unelmissaan eteenpäin, niin se on varmaan ollut semmoinen iso juttu. Ja sitten tietenkin niin pitää olla, kyllä tässä pääsee kuitenkin, niin mä sanoin, että tässä saa niin kuin aika kovat kiksit ja sitten loppuviimeen, kun oli tätä 3-4 vuotta tehnyt, niin tästä tykkäsin itse asiassa, mä oon tykännyt enemmän kuin pelaamisesta, että Että tässä pääsee kuitenkin niin kuin pääsee vaikuttamaan niin moneen ihmiseen ja saa niin kuin sillai johtaa joukkoa ja toimii, niin on ollut sillai nuoresta pojasta 20-vuotiaasta asti, kun mä oon valmentanut, niin ihan hyvä. Että mulla taisi 85 taisi olla mun eka ikäluokka. Mä valmensin 86 oli Heinolan kiekko C-junnu ja sitten menin vielä siihen. Joo, ja sitten menin 85-86 syntyneisiin B-junnuihin seuraavaksi kaudeksi valmentaa, niin ihan sillä lailla mielenkiintoinen oli 5 vuotta nuorempia poikia, ja sillä lailla oli hyvä pätkä nuorena kundina, ja saanut kokemusta monesta, mutta ehkä se iso juttu kuitenkin se ihmisten ja tiimin kasaaminen ja tiimistä parhaa irti saaminen, niin varmaan siinä isot jutut. Oliko ajatus silloin, kun aloitit valmentajan uran, että ei hitto, että tässä pitää painaa nyt aika pitkä pätkä ennen kuin alkaa tulemaan mitään kiiltävää. Sä oot kuitenkin nuorella iällä valmentanut jo tosi kovia joukkueita, mestaruuksia ja näin, niin on tullut sitä menestystä, että yleensä valmentajat, huippuvalmentajat on vanhemman ikäpolve ja on painettu pitkää päivää. Kyllä. Niin, no, mä 20 vuotta valmentanut. Et jos sanotaan, niin kyllä siitä on aika moni voinut saada vähän helpommallakin sen leipätyö, että kyllä mä oon totta kai tehnyt koko ajan asioita sen eteen, että kehittyy ja pystyy auttamaan pelaajia ja mennyt sillä omassa rauhassa, että ollut ihan hyvä, että sen kävin Lahdessa pari vuotta C-junnua ja koutsaa ja sieltä siirryin Espooseen sitten ja summasen Rami palkkasi ja siitä 3 vuotta B-junnuja ja 4 vuotta A-junnuja, että koko ajan on mennyt niin kuin eteenpäin ja siitä siirryin sitten junnumaan joukkueisiin, että sillä lailla niin kuin, että on niitä vuosia on kertynyt ja koko ajan pikkuhiljaa eteenpäin, että ei tässä kiire ole tätä tosissaan kerkeä tehdä ja ollut niin kuin hienoja hetkiä, että pääsi näkemään tuon junnumaan joukkueen putkeen esimerkiksi 16-18, niin siinä pääsi oikeasti vaikuttaa aika paljonkin noin yksilöihin ja henkot palautteeseen ja hyviä fiiliksiä, ja nyt niitä poikia onkin, ne pelaa aika lailla, ne on suuri osa NHL:ssä ja tai sitten liigassa, että on ollut sillä ihan kiva huomenta, kun pojat menee
menee eteenpäin ja kasvaa ja aikuistuu. Missä vaiheessa sinulle tuli sitten itsellesi alkoi kirkastua se ajatus, että ei hemmetti, että sitä tällähän pystyy niin ruveta asuntolainaa maksille tällä valmennustoiminnalla? Niin, eli toinen sanoi, että sä sait sitten ammatin suomeksi sanottuna. No sanotaan, mähän kuitenkin kävin koulut itteni siihen, että liikunta-alalle töihin, että kyllä mä oon niin sanotusti tehnyt silloin, kun mä Espoon B-junnuihin menin, niin siitä lähtien on tehty niin kuin tehty tätä ammattimaisesti. Sitten käytiin, piti tehdä vähän ekstraa, että oli EJK:ssa tämmöinen taito liikuntavalmentaja, mikä veti iltapäiväjäitä 4 kertaa viikkoa. Samalla kävi vetää Espoolahes erikseen aamujäiden vetoa ja parhaimmillaan oli 3 jäätä päivässä, mitä koutsattiin, että siihen vielä vähän fysiikat päälle, että kyllä sillain niin kuin pitkää päivää tehty, että pysty, kun silloin ne palkat ei ole mitään, että pysty yleensäkään perhettä, mulla oli 2 pientä lasta oli silloin, että pysty perhettä elättää, että on se sillain mennyt, että koko ajan tässä on menty pikkuhiljaa eteenpäin, mutta että koko ajan tätä on tehty niin sanotusti ammattimaisesti, että ja tavoiteltu totta kai, että jossain vaiheessa mennään taas uralla eteenpäin. Ja siihen liittyy, että nousee mieleen 3 kirjainta, ne ovat NH ja sitten on se L, NHL. Sä oot sanonut julkisesti, että se kiinnostaa. Avaa vähän, ei sitä tarvitse kiinnostusta avata, sen mä kyllä ymmärrän, mutta miten syvällä se sun alitajunnassa on tavoitteen? No on se semmoinen unelma ollut totta kai aina ja sitten on ollut kuitenkin, pääsi tekemään NHL-joukkueen kanssa olin mukana scouttina ja pääsin heidän development campeille, pääsin coachaamaan ja siellä oppinut tuntee ihmisiä ja sitä kautta sitten taas niin totta kai ja tuntee NHL-valmentajia, niin jos he on siellä, niin miksei itse se olisi joskus mahdollista, että ei ne sen ihmeellisempiä ei ole kuin mekään, mutta totta kai se maailmaa sun pitää tuntea oikeat henkilöt ja se pitää sattua se oikea rako, että sinne saat mahdollisuuden ees. Minkä verran sitä loppausta pitää tehdä? On, se pitää tietää, että sitä ei täällä tajutakaan. Suomessa ei ymmärretä, että kuinka paljon sun pitää oikeasti tietää oikeat henkilöt. Että kyllä ja pitää olla, että kauttaaltaan niin, ja enkä halua, mutta että joka ikinen 20 maailmanmestaruuden voittanut koutsi, niin ne on NHL tällä hetkellä. Miksi sä et ole? No se on vähän meillä eurooppalaisilla toisin. Mistä se johtuu, se nimenomaan siitä tietynlaista niin kuin suhdekiemurasta? No totta kai suhdekiemura, sinne puhuu, se on kielitaito, totta kai peli, vähän erilaista peliä ja muuta, niin siinä on niin paljon. Ja kyllä siellä totta kai ne pitää omista työpaikoistaan kiinni, mutta kyllä se GM päättää ja GM:llä myös päävadilla, että jos hankinta ei onnistukaan, mutta ei se tulee, jos on tullakseen joskus, ei se mikään pakkomieleen ole, mutta mutta totta kai siellä on parhaat pelaajat, niin miksei sinne haluaisi. Miten lähellä se on niin kuin konkreettisesti? Suomalaisia valmentajia ei kuitenkaan ihan kirkkaissa valoissa liikaa ole ollut. Että Jukka Jalostahan nostettiin, muistaakseni, olisiko se ollut Kolumbuksen pesti, ja oli pitkään julkista keskustelua. Jukka oli paljon asiantiimulta myös esillä. Siinä niin kuin vanha toimittajakettukin, joka näki, että tässä jotain tiettyä agendaa ajetaan, mutta kuten Make ansiokkaasti sanoi, niin ei tungosta ole ollut Suhosen Apen jälkeen. Sä pelaat hyvän kauden liigassa pelaajana. Sä saat loikata saman tien sieltä. Mutta se, että kuin pitkä prosessi se on valmentajalle sitten lähteä täältä Pohjois-Amerikkaan. Niin. No siinä tulee, pitää tietää oikeat henkilöt, jotta sä saat sen. Eli puhutaan ihan siis seuran ylimmistä GM:t. Joo, se pitää tietää tai ja pitää olla, että sä saat mahdollisuuden ja joku ottaa tai joku pitää olla. Niin kuin oikeasti sun pitää eka pärjää täällä totta kai tehdä työs hyvin, mutta sitten sen jälkeen niin tulee. Et se nyt on aika hyvä, että Richard Gromberg, Ruotsi, mikä on nyt Zurich Lionsin päävalmentaja, mikä oli Ruotsin maajoukkue, että kuitenkin hän voitti 2 maailmanmestaruutta putkeen ja hänellä on fluentti englanti. Hän on kuin naimisissa, niin hänkään ei siitä loppuviimeen päässyt, että kyllä siellä vielä on niin kuin. Mutta kyllä mä uskon, että jossain vaiheessa, että se on tietenkin hyvä, että näitä vanhoja pelaajia, niin on Marko Sturmia ja että sitten heillä on se NHL-pelaajatausto, hän on ollut siinä maailmassa, niin heille se tie on sitten vähän helpompi.
mutta niin se vaan menee, että sun pitää tuntea oikeat henkilöt. Mites sitten, kun mennään tuonne toiseen suuntaan, Venäjän puolelle, KHL, onko sieltä ollut kiinnostusta? Sulla tai seuroilla? No ei kai siinä, kyllä sinne se on samanlailla, niin se on ihan, en mä sitä sano, että erittäin tasokasta jääkiekkoa siellä pelataan. Mennään nyt ihan rauhassa kuitenkin eteenpäin, että nyt on hienoa olla täällä Turussa, että Turussa ja tehdä täällä työtä, että ei mennä asioiden edelleen, että tää pitää täälläkin aika monta peliä voittaa ja pitäisi pärjätä, jos meinaas puhua noista KHL tai NHL. Hommista, että ihan oikealla jäljellä, kun niin, lauantaina ensimmäinen kotipeli. Joo, mennään ihan rauhassa sen suhteen, että nyt on itsellä, että se fiilis, että saadaan tämä homma rokkaamaan ja täällä homma toimimaan ja sitä kautta voidaan oikeasti sitten menestyä, niin se on varmaan nyt ensimmäinen. Jukka Jalosen nimi tuossa mainittu, korjaa heti, jos on väärässä, mutta onko Jukka Jalonen sulle jonkin asteinen mentori? Mä en oikein koe, että mulla on mentoria sinänsä, että mä Jukan kanssa totta kai nuorten maajoukkueessa on kuunnellut häntä paljon ja jutellut ja ottanut häneltä ajatuksia ja mun samalla lailla Kojo oli, Marjamäen Late, ollut Jortikan tiimissä oli, että kaikilta mitä ei ole päässyt vähän erilaisten ihmisten kanssa tekemään hommia, keskustelee Quinville, että aika paljon niinku eri ihmisiltä yrittänyt ottaa. Erkka oli aikanaan silloin alussa, ihan alussa, ja niin kuin tosi paljon eri. Et en sillä lailla koe, että olisi joku niin kuin mentori sinänsä ollut itsellä ikinä, vaan että olen saanut, niin kuin, saanut tehdä monen kanssa töitä. Mun on pakko kiusata nyt. Me puhuttiin tästä jo sen etukäteen. Mä haastan. Jos Tepsi olisi hävinnyt ensimmäiset 6 liigapeliä 0-0, kenelle sä olisit soittanut oman valmennustiimin ulkopuolelta, että mitäs tässä pitäisi tehdä? Jaa. En tiedä. Ei mulla kyllä itse asiassa oikein sillä lailla sitten. Että olisi muutaman kavereita, mutta ne olisit varmasti vähän ulkopuolella. Ulkopuolella eri ihmisiä. Että ei mulla ole semmoista yhtä ihmistä, että jolle soittaisi. Totta kai ihan mun kavereita on, ne on sitten vähän muualla kuin kiekossa. Kiekossa, että sit jutellut, mutta ei ole semmoista yhtä, että aikaisin, että nyt on kaikki päin persettä, että mitäs nyt tehdään. Että kyllä siinä aika paljon useammasta reitistä varmaan haettaisiin sitä tietoa, ja itse totta kai itse oltaisiin katsottu aika paljon, että mikä siinä hommassa on oikeasti vialla. Ja kyllä mä silti uskon, että sillä tiimillä se löytyy, ei se ulkopuoliselta taholta tuu, sieltä voi saada jonkun ajatuksen, jonkun ulkopuolisen idean, mutta että kyllähän se on se tiimi ja se, joka sen sitten se myös se ongelman ratkaisee. Mm. Miten sä kehität itseäsi päävalmentajana, jääkiekkovalmentajana, joo, ihmisten johtajana? Varmaan luo aika paljon kirjoja erilaisia. Heitä pari. No, vaikka nyt, no viimeisin matin mä oon nyt noin kaikki Phil Jacksonin kirjat lukenut, että ne on ollut aika hyvät. Ja nyt viimeisin kirja oli tämä Energy Pass, John Gordoni, tämmöinen vähän positiivisuutta ja muuta, niin se nyt oli, sen lopetin just eilen itse asiassa, mutta että on aika paljon, mulla on aika iso kirjasto, mitä mulla on erilaisia paljon urheilukirjoja ja paljon elämänkertoja ja paljon niin kuin on johtamiskirjoja ja sekin menee vähän kausittain, että jossain vaiheessa luetaan paljon ja sitten taas. Ja sitten totta kai ihan juttelemalla eri coacheille katsomassa erilaisia seminaareja ja ihan itse pelejä katsomalla, että kyllä siinäkin niin kuin kehittyy ja. Mutta se on varmaan semmoiset, millä nyt on ollut, ja totta kai on erilaisissa koulutuksissa käynyt aina, että koko ajan, niin kuin, että kyllähän tämä jatkuvaa oppimista on ja sitten ihan vaan kun pitää silmät ja korvat, niin muilta voi myös aina niin kuin, myös coach-tiimiltä ja muilta, että ei tässä kukaan tiedä kaikesta kaikkea, että kyllä kannattaa olla, että jollain voi olla, tai monesti onkin paljon fiksumpi ajatus, niin kannattaa saada kaikilta ihmisiltä se paras käyttöön, mikä sitten toimii ehkä itselle kuitenkin, että pitäisi olla oman näköinen juttu aina totta kai. Mutta sillä on varmaan, että jos sillä on omasta kehittymisestä, niin sitä on nyt viime vuodet aika paljon tehnyt
Kirjoista saa paljon ideoita ja ajatuksia. Miten Jussi Ahokas rentoutuu? Jaa. Klassinen kysymys. Sohvalla. Tekemällä mitä? Sohvalla. No ei lastenkaan. Itse asiassa nyt tällä hetkellä mulla on 2,5-vuotias poitsu himassa, niin kyllä kun senkaan lähtee ulos painamaan, niin kyllä siinä aika työhuolet katoaa niin sanotusti. Sitten on toisaalta vähän muut murheet. Että joo, tiedän mitä tarkoitat. Joo, sitä ei tiedä, onko se niin rentouttavaa aina, mutta kyllä siinä saa ainakin työstä saa ajatukset pois. Mutta pystytkö sä unohtaa siis jääkiekkovalmentamisen? Tai nyt kun puhutaan, katsotaan huomenna, vedetään kotia vastussa sun ensimmäinen liigapäävalmentajapeli, Turun Palloseuran päävalmentaja, niin voiko sä oikeasti väittää, että nyt kun sä lähdet tuosta kotia ja rupeat muksujen kanssa touhuamaan, niin sä jolle tapaa pystyt niinku vetämään se huomisen jo sivuun? No on se sillä lailla, pakko se on. Mm. Et sen mä oon oppinut, että aikaisemmin ei oikein pystynyt. Ja siinä on hyvä välillä, että sitten totta kai varmaan silloin se on vaikeampaa, kun on täällä yksikseen täällä Turussa, mutta sitten kun menee kotiin, niin sitten saa, niinku, ja se on vähän pakkokin, että toisaalta ne ajatukset, ja ne on saatuahan ne tuolla taustalla totta kai, mutta että sitten taas, niin se on ihan hyvä taito, että et osaa heittää, että sitten niitä tulee välillä, riippuu paljon tietenkin, miten peli on mennyt ja miten toimitaan, että tietyssä jaksossa varmasti niin ei saa, pakosti saa, mutta kyllä mä sen näen, että se kuuluu, että jos tätä duunia meinaa jaksaa tehdä ja pärjätä, niin sulla on pakko olla se kyky, että sä saat vähän niin kuin taas oltu ihan läsnä taas siellä perheen parissa olla näin, että muuten se ei, muutetaan aika raskastia ja raskas elämä, että et, kyllä se on niin kuin, mä koen sen, että se on myös taito, että et osaa elää siinä hetkessä ja osaa sitten ymmärtää, että milloin työt tehty, työt pitää tehdä, ne työt, mitkä pitää tehdä, niin ne tehdään ja sitten kun ne on tehty, niin turha siitä sitten enää murehtia, jos on jo päätökset ja ajatukset tehty ja sitten taas katsotaan ja reagoidaan, miten on ollut. Et niin kuin tämäkin eilinen peli, niin purettiin ja jo eilen yöllä tänä aamulla ja sitten käytiin se läpi ja sitten mentiin jo eteenpäin ja nyt mennään kohti Ilves-peliä, että ei se sen kummempaa oikeastaan. Kehittymisestä puhuttiin tuossa nimenomaan päävalmentajuuteen liittyen, niin miten sä oot kehittänyt kykyäsi käsitellä painetta? Päävalmentajalle sitä kuitenkin eittämättä on, niin hahmotat sä paineen, tunnet sä paineen? On se kehittynyt tosi paljon. Ja sitten kun kerran kun on ollut, no vaikka sanotaan 20-vuotiaissa, kun oli koko kansa kusitolppa, heittänä, kun hävittiin puolivälierä rankkareilla ja vaikka oli 40-15 oli torjunnat ja vietiin peliä ja 3-4 tolppaa ja oli kaikista paskista paskiin ja niin se koulutti, että ei enää ihan niin kuin, että se ei osaa laittaa perspektiiviin, että eihän siinä ulkopuolisella paineella ole mitään merkitystä. Mm. Sillä ei ole oikeasti, vaikka se on, niin totta kai ei se kivaa lukea lehdistä juttua. Miksi sä luet? Ei, siis tuleehan semmoisia, joku laittaa linkin, että kato, ja nykyään niille nauretaan. Siis oikeasti, siis sillä lailla, että miten on saatukin käännettyä tämä oma sanominen tämmöiseksi tai muuta. Et totta kai, jos on hyvä kritiikki, niin ihan hyvä. En mä kyllä itse asiassa, sekin on vähentynyt, että en kyllä. Eli, mutta eli jos et kirjoita, vaikka, etkä lue jatkoaikaa? En jatkoaikaa, en lue kyllä. Etkä kirjoita? Ei. Mutta sanotaan näin, että Iltalehdet, niin, tai nyt kun oli viimeinen kohu, oli, niin, oli mikki jäänyt päälle ja muutaman kirosana siihen tullut. Ja sitten kun tulee lapsilta se kuitti saman tien, niin tyttäriltä, niin siihen ei oikein voi. Niin kyllä se niin kuin katsoo, että jaa, no mitäs nyt kirjoitettiin? Mitäs tässä on tullut tehtyä taas? Että ei se niin kuin, mutta niin se vaan menee, että eikä siitä kannata, että se työ kuitenkin, niin ei se kukaan ja ulkopuolelta on hyvä, että annetaan ja näkee, mutta eihän he tiedä, miten on toimittu, mitä on sanottu. Ei tiedetä, että ketkä on loukkaantuneena ja eihän niin kuin ulkopuolella tiedetä, miten tietotapa asia oikein laitetaan. Totta kai voi nähdä, että peli on huonoa ja sitten myöskin niin, kyllä se fakta vaan, että tulos määrittää niin paljon sitä tunnetilaa. Se menee välillä, meillä valmentajillakin se tulos määrittää niin paljon, että et totta kai aina voitosta pelata ja se on niin kuin, ja pitää olla, että en mä tyytyväinen ole, jos hallitaan ja
mutta pitää nähdä myös sen tuloksen taakse. Mm. Se on se iso taito. Tämä on kuitenkin aina, jos kaudesta puhutaan, niin tämä on matka ja tässä pitää saada sen verran paljon pinnoja, että pääsee pelaamaan playoffeja ja mahdollisimman hyvistä asetelmista ja sitten keväällä pitää olla parhaimmillaan. Mm. Nyt sä oot tässä tilanteessa rento kuin rautakanki, mutta minkä verran pelitilanteessa, puhutaan vaikka eilinen pressi, niin minkä verran sun piti vetää semmoista tietynlaista roolia? Tarkoitan, minkä verran sä mietit etukäteen, haluatko sä brändätä itseäsi tietynlaiseksi valmentajaksi, koska tiedetään, että valmentajakin on erilaisia. Joku tykkää vetää showta, meillä on Ville Niemistä ja Ripa Duffaa, jotka vetää psykologian opella ja filosofian suurmiehiä ja naisia lainaten, ja sitten on tämmöisiä, jotka sanoo sen, että oli huono peli ja mennään eteenpäin. Tai vaikka, kuten viime vuonna sanottiin, niin pojat pelasivat hyvin. Niin, sehän kaikki tekee vähän omalla tavallaan se, että ei siinä, että mä nyt oon ottanut sen linjaa, että mä nyt rehellisesti sanon, mitä on, ja enkä sitten niin sen ihmeellisempää sen enempää, että mikä on silloin vähän ajatuksissa ja fiiliksissä. Ja ei nyt tietenkään se ole vaan fakta, että ei kaikkea mediaakaan sanota eikä kerrota. Että no, joo. Joo, että ei se että mietitkö sä eilen vaikka Raumalla pelin jälkeen, että okei, nyt mut pyydettiin haastatteluun. Ei, itse asiassa mä unohin perkele. Mä olin ottanut jo puvun paino. Makke, sun piti hoitaa siellä. Puvun paino, tuli liian myöhään ilmoitus. Joo. Mä olin ottanut jo pikkutakin ja puvun päällä. Perkele se pressi, saatana, sekin vielä. Joo. Okei. Joo, ja sit mentiin. Tästä tulee isot otsikot muuten. Hei. Joo, ei siellä. Mä olin ihan ajallaan kuitenkin. Joo, ei siitä sen enempää. Että ja sit mentiin. No mä aina leikkisesti sanoin, että tuli taas yksi paskaraportti räpsästyä niin sanotusti, että mutta että yritetään nyt semmoinen, mikä on itsellä ollut fiilis ja pelistä ja muuta, niin yritetään se nyt antaa sitten, että mutta varmaan joo, sitä voisi sanoa, joku on mulle aina sanonut, että voisi sitä hymyilläkin vähän enemmän noissa kuin on, mutta se on vakava asia, kato. Pelataan pisteistä pelataan, se on vakavaa, että ei se, mutta ei siitä kannata se. Mutta joo, kyllä siihenkin on tottunut, kun tiedätkö sitä tekee, ja se vaan kuuluu tähän, tai kuuluu mulla ammattiin. Raipella oli muuten viime kaudella se, oli varmaan isommassa piirissä sovittu linja, että Raipe ei koskaan haukkunut yksittäistä pelaajaa tai hyvin harvoin myöskään joukkuetta, vaan otti itsensä sen, että mä en onnistunut lataamaan joukkuetta ja mä en onnistunut siinä tässä ja tossa. Mikä sun filosofia on? Heitäkö sä bussi alle? En mäkään ikinä yksittäistä pelaajaa lyönyt bussialle, että mun mielestä se ei kuulu tähän juttuun. Mm. Sitten sanotaan ne henkkohtaiset jutut sitten ja henkilökohtaisesti, ettei niitä tarvitse median tietää ja olla, että en ole itsekään kyllä sitä tehnyt, mutta mut sitten taas toisaalta niin en mäkään, että se on feikki, että sitten jos on oikeasti epäonnistunut valmistamaan, niin sitten se pitää ottaa niin kuin omiin, totta kai se on rehellistä silloin, mutta että en mä näe sitten, että ei siinäkään järkeä sitten, että jos on, kaikki on tehty ja muuta ja sitten pelataanko pulloperiset sijat, niin ei sekään mene nyt aina niin, että sitten otat, että mutta se on vähän kaikki tyylillä, kaikilla oma tapansa, mutta mun mielestä kun rehellisesti puhuu ja käy, niin ainakin tähän mennessä itse on pärjännyt. Miten sä annat palautteen pelaajille ja onko se muuttunut vuosien varrella, että onko desibelit laskenut vai nousun? Laskenut varmaan aika paljon niistä. Et silloin oli, nuorempana oli vielä enemmän virtaa, mutta aina ollut ihmisläheinen kuitenkin. Et se pitää olla reilu, sun pitää tuntea ja se pitää olla reilua ja rehellistä, sit, kun palaute annetaan. Et varmasti on joskus virheitäkin tehnyt ja tullut. Mut kyllähän siinä oppii, vuosien saatossa oppii. Mutta ennen kaikkea se pitää tietää, että millaisia ihmisiä ja kuka tarvii millaisenkin palautteen ja kuka pystyy ottaa vastaan ja kuka vähän tarviikin vähän kovemman ja jollekin tiedät taas, että ei voi missään nimessä, että voi. Että menee aivan sekaisin. Niin, ei voi, että se on, mutta se on sitä ihmistuntemusta ja tunneälyä, mikä on niin kuin taas sitten mun mielestä niin kuin tässä mun ammatissa tosi tärkeä. Miten sä lähdet oppimaan tunnetasolla näitä asioita? Että jos nyt vaikka, mä en tiedä, mä heitän vaikka hatusta, että sovitaanko nyt näin, että jollekin ruotsalaispelaajalle niin pitää antaa se kaakao ja pulla käteen ja sitten sä voit suomalaispelaajalle huutaa ihan suoraan ja molemmat, tiedätkö, saa sen saman fiiliksen, että nyt mulla annettiin palaute, elämä jatkuu ja kumpikaan ei mene sekaisin. Saatko kiinni, mitä tarkoitat? Pitää kohdella siis eri tavalla. Joo, totta kai on niin kuin se, mikä joukkueelle puhutaan, niin se on tietyllä tapaa
omanlaisessa palaute, ja sitten taas kun yksilöllä annetaan palaute, niin se on oma se on niinku eri asia sitten taas. Mutta sä kiinnität huomiota, että okei, nyt mä sanon tolle, ja sitten sä kuitenkin muistat sen, että tolle pitää puhua. No se tulee sitten luonnostaan jo. Joo. Kyllä mun pitää tuntea ne pelaajat ja tietää. Totta kai se on aina vaikeeta. Ja sitä opetaan matkan varrella myöskin, että kyllä siinä välillä on virheitä, että jollekin on tullut, ja sitten opitaan tietää, ja kun keskusteltu lisää, niin sen huomaa sitten, että sitähän se on, mutta että kyllä se niin kuin mahdollisimman paljon pitää yrittää niin kuin oppia tuntea henkilöt ennen kuin, tai tässä, niin sitten sen jälkeen, ja pitääkin tuntea, se on lähtökohta, että niin sitten pystyy enemmän puhumaan, ja kyllä mä kysynkin monesti pelaajilta ihan alaavaus, että minkälainen palaute toimii sulle parhaiten. Kyllä, Make, elä vielä, mulla yksi, miten hyvin sä tunnet oman joukkueesi tällä hetkellä, pelaajat? No kyllä mä mun mielestä ihan hyvin. Totta kai aina voi paremmin miettiä. On se selvää, että jos jonkun kanssa on vuoden kahden historia, niin se on ihan eri se tilanne kuin vaikka, että jonkun kanssa ollaan oltu. Nyt, että me ollaan meidän ulkomaalaisten pelaajien kanssa kerätty kuukausi olla, niin onhan siinä ihan selvää, että se ei voi olla samanlainen kuin joku, jota on päässyt. Esimerkiksi joku Nurmen Makke, minkä mä oon nähnyt Pohjola-leirillä ekan kerran, jonka on 16-vuotiaasta. Onko muuttunut yhtään muuten niistä? No on se vähän aikuistunut. On se onneksi vähän aikuistunut, joo, mutta tota, ei, niin, mutta onhan se ihan eri lähtökohtaa, että kyllähän mä pystyn hänen kanssaan toimimaan ja ihan eri tavalla. Niin, esimerkkinä tuosta, kun äsken lähdettiin hallita tänne, ja Makkehan siis tässä vaiheessa johtaa Liigapörssiä, mikä on täysin käsittämätön asia. Ja Juuso Pärssinen on 10 näy siellä. Kyllä, ja Liigapörssissä soitettiin mulle äsken, että Makke haluttaisiin linjan päähän, niin se mitä sä Makkelle, vaikka sinä huusit, että älä ala keulimaan sun muuta, niin Makke pystyy ottamaan sen silleen, että joo, jos ei elä nyt syö sitä. Mutta joku muu voisi ottaa, että miten se päävalmentaja puhuu mulle, että hetkinen, mitä tästä pitäisi ajatella? Annatko palautteen siitä, että Makkella oli Vili Saarijärvi siellä eilen puolustaja kapteenina vielä? Hetkinen. Tämä tuli mulle uutena tietona. Mutta hei, mennään eteenpäin. Mä olin sitä kysymässä tuohon joukkueeseen liittyen vielä, että olitko mukana joukkueen rakentamisessa yhtään, että vai tulitko suoraan silleen aivan pystymetsään, etkä tiennyt, että, tai tiesit, että ketä täällä nyt on vielä, mutta uusien pelaajien hankinnassa esimerkiksi? No totta kai multa kysytään niin kuin tiettyä ja katsottiin, mutta että ei se ole mulle. Sanotaan näin varmaan, että jos mä en oikein jotain olisi halunnut, niin ei sitä olisi otettu tuotu tänne sitten. Mutta paljon oli sopimuksia tehty ja paljon haluttiin niin mutta mun mielestä se ihan hyvin vaikuttaa. Ei ole siitä mitään. Mm. Olisitko halunnut Kouvolasta jonkun pelaajan mukaan? Mä olisin kysymässä just tätä samaa. Niin olisin mä voinut varmaan haluta, mutta että sitten siinä tulee, että mihin rooliin ja mitä meillä ei ole. Ja että ei siinä, mutta et ei mun mielestä oli hyvä lähteä puhtaalta pöydältä, että en mä sitten alkanut, että jos sanotaan näin, että jos meidän urheilujohto olisi halunnut Kouvolasta enemmän jonkun pelaajan mukaansa, niin sitten varmaan olisi voinut puhua lisää, mutta mun mielestä turhaa oli nyt lähteä mitenkään hakemaan sieltä sitten. Liitolla taitaa olla tämmöinen kultainen ohjenuora kuin luonne, laukaus ja luistelu. Onko? Peliluonen luistelu. Just näin. Niin, mitkä sun ahokkaan vastaavat, puhutaan pelaajaprofiileista, millaisia pelaajia sä haluat sun joukkueessa on? Fiksuja. Pitää osaa pelaa, pitää ymmärtää peliä. Sitten pitää olla luisteluvoimainen, mutta se peli on aina se eka juttu. Mm. Et pelityhmiin pelaajia, niin niistä ei mun mielestä kukaan coachi tykkää. Se peli pitää olla niinku, että ymmärtää peliä ja pystyy omaksua asioita. Sitten luisteluvoimainen tänä päivänä, se on iso. Ja sitten mun iso asia myös luonne, että kuinka kamppailee, kuinka laittaa. Se on ehkä se iso juttu kuitenkin sitten. Mm. Että jos on huono luonteinen jätkä, vaikka on kuinka taitava ja kuinka pelipää, niin ei se ole aika. Ei huono ja ennen kaikkea hyvä ihminen pitää olla kanssa tyyppi. Et sulla voi olla yksi oikein. Mutta sitten pitää kiekon mennä, sitten ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, kun tulosta pitää tulla. Että muuten ei. Kyllä mulla on tietyllä tapaa siinä mielessä, että kaikkia tarvitaan. Että ei voi sanoa. Ja sitten pitää aina, kun
ihan rajattomasti meilläkään ei tuota pelaajabudjettia ole, niin sitten joudutaan aina tekemään kompromisseja, että niin se vaan menee. Kyllä, hei pelityhmä, sytyn tuosta termistä. Mä olin ottaisi kiinni tuohon meidän ongelmapelaajaan. Niin, millainen on pelityhmä pelaaja? Ei ymmärrä peliä. Milloin tulee raja vastaan, että hänelle ei myöskään pysty enää opettamaan, että ylivoimahaku menee näin, jos ei vaan tajua, niin onko se kädet pystyy? No kyllähän perusasiat aika lailla saadaan tietysti, mutta et kyllä sitten tulee ne aika paljon valintoja reagointia ja sitten semmoinen oppimisnopeus, että kyllä joku pelaaja hoksaa näin, sä käyt läpi ja yleensäkin ne valinnat, että missä kannattaa, niin kuin ihan pallopelin laajalaisuudet, jos puhutaan, että miten. Että ihan tyhmästi, että jos kaverilla on kiekko hallussa, niin ei kannata lähteä juoksemaan itsensä ulos tilanteesta tai mihin kannattaa vaikka kiekottomana tarjoaa, että ei kannata ihan sinne toisen syliin mennä, vaan että missä voisi olla se vapaa tila. Mutta ne on sitä peliä, niin se on niin kuin laaja. Mutta että kun jotkut vaan, niin jollekin se peli on vaan niin kuin luontaisempaa kuin jollekin toiselle. Mutta totta kai, jos tietyssä roolissa taas pystyy toimimaan ihan hyvin, vaikka ei olisikaan niin pelikäsitys niin hyvä. Niin, että kun lötikkää menee pussiin. B-piste tai siniviivalla voi odottaa sitä ylivoimahakua ja sitten päästä alueelle. Ja jos on riittävän hyvä. Sitten kun se menee sinne putkeen alle sitten 10-10. Niin, sitten voi olla vähän tyhmempikin kaveri, kun on maaleja tekee. Toisaan niin, kuulostaa Juuse Pärssä. Se pitää ymmärtää se peli, että niin. Ei sekään silloin ole tyhmä. Että yleensä ne, jotka tekee se 10-10, niin ei ihan. Tai sitten se on tosissaan, jolla on joku erikoisominaisuus, millä ne sitten pärjää. Jäi vaan mieleen toi hävytö kläikkäjällä Juuse Pärssiseltä, ja Juuse Pärssinen ei todellakaan ole kyllä mikään tyhmä pelaaja. Ei, oli hirveä maali. Tuleeko ikävä Juuse Pärssistä? No eihän se ole fakta, että kyllähän hän on niinku iso sentteri, että ei siinä. Että kyllä me halusin, mutta että hän totta kai nuori pelaaja ja tehnyt NHL-sopimuksen unelmaa NHL, että totta kai se pitää päästä sinne tavoittelee sitä omaa unelmaansa, ja sitten toisaalta, että jos se ei toteudu, niin tietää, että meille on hyvä tulla taas takaisin, että jos NHL-paikka ei aukea, että ei siinä, että huomenna pelaa ja sitten on lentoa sunnuntai-aamuna, että ei siinä se tiedettiin ja niin sillä mennään. Miten sä valmistat joukkueen kotiavaukseen, kun sinä tiedetään, että on kuitenkin sinun voitto alla, sitten sinun kuitenkin kotiavaus on aina kotiavaus. Se on Turussa, se on tosi iso juttu. Varmasti se on sitä tässä koronan jälkeisessä elämässä, niin se on joka paikkakunnan niin liigassa kuin mestiksissä kuin kaikissa mahdollisissa urheilulajissa ympäri Suomen maan. Mutta lyhyesti, että ei mene latinki yli. Mikä on ydinviesti? No kyllä me mennään sen niin kuin sit taas pelin kautta, että mitä asioita, että miten me pelataan ja halutaan pelata. Sitten taas niin ehkä se voi ylilataus mennä sitten, että sitten se vähän jämähtyy, mutta että mutta en mä näe tällä joukkueella, niin ehkä meillä meni oikeastaan missä näki, että meni lataus huonosti, niin Saksan peli, kun me oltiin Saksassa pelaamassa. Tuli vähän yllätyksenä se. Se hirveä huuto ja melu. Tuli kyllä ihan hieno tunne. Täytyy antaa siitä kyllä hattua, että ihan mahtava tunnelma. Että ei ole tähän, kun ollaan tässä hiljaisuudessa oltu, niin se tuli ihan hyvänä sokkena, että ei vaikka ole mahtava tunnelma, oli se meille Raumalla, niin siis sillä tavalla, kun puhutaan liigatasolla, niin ei se ollut. Ei lähelläkään. Niin. Et, kyllä siinä, että kyllä mä luulen, että me ollaan ihan hyvin, me ollaan valmiina, että mä en osaa sillä, että kotiavaus liiga. Et mun mielestä se näkyy vähän ehkä, että välillä pelataan ylienergisesti ja voi tulla vähän virheitä ja semmosia, mitä ei sitten taas, kun ollaan pelattu vaikka 20 peliä, niin niitä ei ihan tuu, mutta sehän pitää ottaa se positiivinen se energia ja saada se sitten liikkeen ja kamppailun kautta meidän hyödyksi. Yksi asia, mikä on käynyt, mä vedätän nyt tähän väliin. Yksi asia, mikä on käynyt selvästi liittyy peleihin valmistautumiseen, on se, että käyt lenkillä ja hikoilun määrästä päätellen, tietysti voi olla peruskuntohommiakin, mutta tai kuntotasohommia, mutta vedät kovan lenkin. Mikä on lenkin pituus ja soiko musiikki ja mitä sä mietit siinä lenkillä ennen peliä? Juoksulenkki siis sitä tarkoittaa. No ajatellaan, kun kaiken näköisiä siinä mielessä miettii, mutta sanotaan se 6-7 kilsaa ja sitten sitä mennään aina. Nyt aina kesäkuun ollut, kesätauko on ollut, niin siinä on päässyt vähän niin kuin heikkeneen se kunto, että ehkä se on siksi se hikoilukin tällä hetkellä, että vielä, että ihan ei olla siinä ykkösformussa, mitä sitten keväällä toivottavasti, niin siitä ollaan. Mutta saa siinä hyvin,
Ja sitten kun on se koko päivä ollut sitä ottamista, niin se on myös, että saa se ajan kuluu ja saa semmoisen, niin kuin, se on ihan hyvä, niin kuin, että sitten on sen jälkeen valmis ja saa vähän semmoisen ylimääräisen energiaa ja ainakin sitten oikeasti keho on myös hereillä ja pääkoppa on saanut vähän niin kuin funtsata tai siinä vielä, niin en mä hirveästi mieti sitten, että sitten katsotaan vähän juosta ja mietitään muita ja katsotaan vähän, että siinä on kaikkea, että paljon on vauhtia, missä on sykkeet ja kaiken maailman muuta, että siinä saa vähän muuhun ne ajatukset, kun se on sitä kuitenkin se koko päivä muuta. Oliko makella? Oli vain sitä sanomassa, että sait kuulostaa sen siltä, että huomenna lauantai kotiavaus on yksi peli muiden joukossa. Ei se huono välttämättä sekään ole lähestymistapana, koska sitähän se myös on. Yleisölle se on ihan jäätävä iso juttu huomenna, ainakin organisaatiolle, että totta päästään kai, vetämään. Siis sillä on, totta kai päästään, yleisöä tulee halliin ja sehän on ihan selvä ja sitä on taas otettu kauan. Mutta se pitää muistaa, että sitten saa ihan saman verran pisteitä kuin siitä marraskuisesta koitoksesta, että se on siinä mielessä, niin sitten ei kannata, että se 3 pistettä on ihan samalla lailla joka ilta jaossa, että se ei niin kuin sinänsä auta, vaikka sä kotiavauksen voitat, niin se on ihan sama arvoinen peli, siis sillä mä sen näen, niin kuin, että miten, jos puhutaan runkosarjaa, että niitä pinnoja on vaan kerättävä, että sillä se menee. Ja niin, ei siinä vaihtoehtoja hirveästi ole. Ei ole, ja sillä se menee, ja siksi jokaisen peliin halutaan keskittyä samalla tavalla, että se ei tule sitä, että no nyt kun tulee vaikka, kuka nyt tulisi niin vastaan. Sit me pelataan, mutta nyt kun noin, niin ei me nyt oikein pelata, että eihän se niin kuin kuulostaa, että mulle niin se on vähän semmoista fanihommaa sitten niin enemmän. Et meinannut sanoa pressissä, että tänään ei ollut pelipäivä, kun oli noin vastassa. Niin, joo, no tätä just. Tänään meitä ei kiinnostaa. Näin, mutta tämä on sitä fani niin sanotusti fanipuhetta sitten. Jep. Mulla enää yksi kysymys jäljellä. Mistä sä saat kiksit päävalmentajan hommissa? No varmaan kun tulee joku hyvä onnistu, tietenkin voitoista aina. Et kyllähän tätä sen takia elää ja pelaajien hyvistä suorituksista. Mutta sitten varmaan aika iso, niin ne hienommat jutut on sitten ollut, kun on nyt kuitenkin valmentanut ja jätkät alkaa tulee, niin mulla on osa lopettanut jo ja muuta, ja sitten ne tulee sanoa, tai vaikka silloin mitkä pelas mulla P ja A-junnus, josta ei tullut edes sit liigapelaajia, vaan tuli ihan, niin kun, mitkä on ihan hyvin normitöissä, ja ne tulee, tiedätkö kun näet nyt, niin ne tulee jutulle ja kertomaan, miten hyvin menee ja mitä ovat tykänneet toiminnasta silloin ja muuta, että kuinka tärkeää oli. Niin ne on sitten semmoisia niinku isompia juttuja sitten taas, että ne on niissä... Peliä isompia. Niin, ne on ne isommat kiksit sitten oikeasti, että mitä on. Että sitten taas niin... Mutta varmaan se arjessa on kuitenkin niin pienet onnistumiset, hyvät harjoitukset, hyvä tekeminen, joku välillä, että pääset oikeasti saadaan, tuntuu, että saadaan yhteys ja saa pelaajakin saa asioita niin kuin eteenpäin, että on pystynyt auttamaan. Niin siitä varmaan, että kyllä tässä on paljon asioita, mistä saa kiksejä ja saa tehdä. Että siinä tämä on niin kuin tosi mahtava ammatti kyllä, että kun osaa itse vaan nähdä ne positiiviset jutut, että se on ehkä se iso juttu. Tuliko tästä kiksiä, kun pääsit hunaikaisesti Shown ensimmäiseksi vieraaksi? No ehdottomasti joo. Ei tullut kyllä sydämestä heiloa. Se oli feikki. Tämä oli niin kuin malli esimerkki. Mä vedän feikki tuohon. Ei maahan mitään. Josta pitää aloittaa. Emme muutakaan saa. No niin, mutta taas tuli tämmöinen paskaraportti. Pitää paikkansa. Mahtavaa. Nyt on ensimmäinen hunaikaisesti Show purkissa ja tästä pääsee sitten kuuntelijat ja katselijat perjantai-illan kunniaksi nauttimaan ja ennen kaikkea latautumaan lauantain kotiavauksia, joka tosin on vain peli muiden joukossa. Kiitos Jose. No kiitos. Niin, kiitos paljon.